EVAC, energiansäästölamppu. Joo. Tässä todennäköisesti saamme loisteaineen loistamaan. Loistavaa. Näin me voin laittaa kukkaruukkuun, koska kukkaruukun kestokyky on rajattu. No niin. Laitamme sen tähän. Pyörivälle lautaselle. Ruukun. Kytkemme virran. Odotamme lumeen töpselistä. Sehän loista. Joo. Valo on miltei sama kuin... Siellä elektroniikka-osa myös tehty. Siellä ilmeisesti tapahtuu jonkunlainen aineen kemiallinen yhteinen happeen. Savupiippu meidän pitäisi ilmeisesti oikosulku esti valon palamisen. Valo kyllä paloi hetken ja se antaa nyt semmoista höyryä. Sähkön hajua. Ronki. Tämä ei ole näkyvästi vaurioita. Se voi laittaa nyt takaisin tuonne. Laitamme sen tähän lasilautaselle, näin saamme sen kestämään tässä. Ei se ilmeisesti kestä. Tämä lämpesi seuraava yksilö. Ei kun meidän pitäisi... Sillä nyt loppu elinikä. Ei, en usko sitä. Sen voi viedä takaisin liikkeeseen. Menisiköhän takuussa? Sen pitäisi saada kestämään tässä. Meidän mikroaaltouuni on vino. Meidän pitää laittaa sitä suoraan kukkaruukun avulla. Noin. Joku voisi asentaa. No niin, kytkemme taas virran. Hyvin säkeinen. Mutta ei siellä nyt loisteaine ei kyllä enää anna Joo. meille nyt mitään uutta. Savua saamme kyllä. Savun muodostus on jopa valtaisa. On. Siis huomattava. Se kyllä, jopa. se kohta luultavasti syttyy palaamaan. Annetaan ihmeessä olla. Mikroaaltouunin vasemmasta reunasta tulee voimakkaasti. Ei, nyt tää palaa pohjalta. Tästä tulee varmaan kohta valoa ja ääntä, voisi kuvitella. No, meillä on erittäin hyvä tämmönen valo- ja äänishow. Valo- ja äänishow, kyllä. Energiasäästölamppu pyörii nyt siellä voimakkaasti. Ja energiasäästö. Täysin testattu. On. Joo. Avatkaa luukku. Avatkaa luukku ja poistakaa. Luukku avautuu painikkeessa. Nyt tuli palo meillä tässä nyt ja se kuuluu myös sähkön ääntä. Ja sähkön tuoksua tulee myös. Meni tuonne. No niin, hyvä. Hieman mustunut on tämä meidän järjestelmä. Vietämmekö oluen?